I'm going dumb. I'm trying to move it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke. Tänään mä tuun haastamaan pro-uimahyppääjän Aatun 5 eri uimahyppyliikkeellä tai tempulla. Mikäli Aatu ei onnistu suurimmassa osasta näistä tempuista, Aatua rangaistaan. Mutta tässä on myös kääntöpuolena se, että jos Aatu onnistuu suurimmassa osasta näistä tempuista, rangaistus kolahtaa minun kohdalleni. Rangaistus paljastetaan myöhemmin, mutta nyt mennään ensimmäisen liikkeen pariin. Nyt me aloitetaan iisisti ihan ykkösen ponnulta 1.5 volttia eteenpäin. Saa nähdä, että kuinka käy. Toivottavasti ei noin minulla. Jaha, tää tempu sattui sopivasti, kun mitä hyppää en ole yhtä paljon tehnyt kuin tätä. Alku lämmittely. No se meni iisisti, siinä ei ollut mitään. Ei ollut ihan ykkös bravuuri suoritus, mutta meni ihan mukavasti. Seuraavaksi siirrytään 3. ponnulta. 7.20 kartsa. Mielenkiinnolla odotan, että mitä Aaton vuoro näyttää, kun mä en ole välttämättä nähnyt. Kui ampiainen. Et sinä ole kukka. En ole kukka. Mene pois. Sekä pitäis sitten heittää. Se pitäis heittää. Mulla on vähän jäänyt nuo kartsatteluhommat tässä viime vuosina. Yksi kerta kun mä tein 2 vai 3 kertaa, niin menin vähän sekaisin. Siinä tuli hyvä läsäys. Jotenkin ei vaan tullut nyt tehtyä niitä, niin tähän on sopiva aika nyt pistää tuota läsähdellä. No niin, sit ollaan täällä 5. ja nyt olisi aika ottaa täältä sitten temppua. En ole tosiaan tänä kesänä kertaakaan hypännyt täältä niinku hyppytornista, niin vähän jännittää enemmän niinku tasamaalla tehty temppuja ja trampalla. Mutta koetaan vaikka tupla sivuuttaa volttia, koska se on semmoinen ehkä mikä ei niinku tämmösen niinku Aatun uimahyppy kategoriaan kuulu norme. Katsotaan, että pyörinkö yli vai alle vai mitä tapahtuu itsellä. Viimeksi varmaan kun on se tehnyt, niin on pyörinyt sen yli selään. Siis mä olin positiivisesti yllättynyt. Se oli ihan hauska temppu. No niin, nyt alkoi itseä tuota hirvittämään sitä kutsua. Ei kuulu oman repertuariin todellakaan tommonen side-homma. Onneksi just eilen tein yhden sivusta volten, mutta ehkä se vähän auttaa. Ai. Se ei mennyt. Nyt pitää kyllä mennä katsomaan, että miten tuossa kävi. Se näytti kyllä aika pahaa. Kommit oli. No se oli kommit. Silleen, on voimaa, mut no technique. Just kommit. Sattuu. Kelmöön käessä, mutta ei oikeastaan muuta. Joo, no hyvä. Oho, mutta arvostettava annan vielä tuosta. Siinä oli kyllä niinku rehti. Rehellinen slämmi. En enää tiedä mitä tästä tapahtuu. Tuossa oli kyllä itse asiassa tuntuu aika mukavalta tuo ilmalento, mutta ei sen kaikista näteemmän näköinen kyllä ollut. Tästä olisi nyt seuraava haaste tuonne kymppiin, mutta mä teen sen, jos te kommentoitte, että mun pitää tehdä se seuraavalle kerralla. No niin, se on Aatu sun vuoro ja tyylivapaa. Joo, tyylivapaa, mutta kuitenkin semmonen klassik, että ei asteita. Joo.
Ei aste. Mikähän se on? Mun perinteinen on se liito-orava, tämmönen kunnon X-asento sieltä vai haetaanko jotain muuta tänään? No anna tulla liito-oravana. Varo, ettei lähde lentoon. No se. Kyllä sieltä liito-orava tuli. Nyt mennään sitten niinku kesän ensimmäistä kertaa tänne niinku 10 metriin. Aatullehan tää on jo ihan tuttua juttua, mutta katsotaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Hyvä homma. Liikkeenä tulee olemaan gaineri, eli takaperivoltti eteenpäin yhdeltä jalalta. Täältä. Tuonne. Se ei oikein sovittu tämmöseen uimahyppäjän mielenmaisemma enää, kun platformilta hypätään yleensä tälle tasajalkaa paikaltaan ulospäin suunnata. Tää on tämmönen vähän freestyle, mutta se on älyttömän hauskan tuntunen tehdä. Pitkästä aikaa, vuosi en oo tehnyt, niin otetaanhan se haltuun. Tää kuulosti nyt niin itsevarmalta, että kannattaako tätä edes tehdä, että todennäköisesti onnistuu, mutta me ollaan pitämässä hauskaa ja rangaistus on jo minulle tulossa, joten mä aion nauttia tosta ilmalennusta nyt täysin rinnoin. Let's go! Joo, meillä on syöttää. 3, 2, 1 ja sit mennään. Kemppi. Ja sehän meni. Vähän läsähti jalka pohjissa, mutta se kuuluu asiaan. Ja nyt Aatu vuoro. Let's go. Sieltähän se tuli. Eikä ollut mitään. Ja nyt se on rankkua meikä. Aattu suoritti 4/5 kaikista annetuista haasteista, mikä on mielestäni aika erittäin kovaa suoritus. Minä en saa, mutta sinä saat tämmösen. Kyllä se taitaa mennä nyt vähän niin, että rangaistus napsahtaa meikäläisen kohdalle. Mutta ottakaa Aatun Instat ja YouTubet ja TikTokit kaikki haltuun. Ja mulla olisi muuten yksi hyvä rangaistus mielessä. Ei. Mikä se on? Sen mä noin just Instagramin puolesta, että sinä menet tuohon makaamaan maalleen tai selälle ja sitten otetaan jonkun kuuden äijän voimin sun ihosta kiinni ja nostetaan sun. Nyt no ei todellakaan.